Joo, hyvä kun otit tämän asian esille. Se on uusi tapahtuma. Raumalla 6.7. Rock in the City. Tällainen uusi festivaali. Tämä mielenkiinnolla odotetaan. Nämä uudet tapahtumat on aina sillä lailla jänniä, että kun ei aina tiedä, että millainen se vastaanotto on näissä uusissa paikoissa. Mut ei muuta kuin suden suuhun. Meillä on tilanne hyvin hallinnassa. Tämä kesä on mennyt keikkojen osalta niin hyvin. Kaikki varoitukset on nyt kuitattu. Meillä ei koko vahvuus, kukaan ei ole loukkaantunut. Joku taisi pahastua, mutta varsinaisia loukkaantumisia ei ole ainoatakaan. Et kyllä me lähdetään ihan täysillä tähän uuteen tapahtumaan. En näe tässä ongelmaa, vaikka perhosia on vatsassa, myönnetään. Uudet tapahtumat on uusia vaan kerran, sen jälkeen on vanhoja tapahtumia. Näillä mennään. Näillä mennään.